No niin, terve taas. Tässä olisi meidän vuorokauden likoomassa ollut syyläri nyt. Tältähän niin kuin näkee läpi enimmäkseen. Tämä vaikuttaa huomattavasti paremmalta kuin tätä oli alun alkaen. Katsotaanpa huuhotaan se ja miltä se vaikuttaa sen jälkeen. No niin, tässä on meidän viikon lionut syyläri nyt. Ja me voitaisiin tehdä niin, että me nyt huuhdotaan se ja sitten me tehdään vielä kerran sille painetestiin. Ja sitten me laitetaan se paikalle. Se on tiukka tavalla osaa tulla. Se on tiukka tavalla osaa tulla. Siellä kaikessa rauhassa. Otetaan paljon ilmaa väsiä. Joo, ei liikaa. Jees. Kyllä sen pitää mitata tekin. Tämä on hyvä. Ja joo, se on tarkoittanut päästä tuomaan tätä ylimääräistä tuhat pois jo systeemiin. Kyllä, sitten ne ilmaa ihan riittävästi. No niin, päästään osin ilmaa. Tehdään se kuljetta. Tuonne pannaan uusi. Se on kumia. Ai niin, me pitää laittaa tähän tuo muovi takaisin. Tähän ei ollut tuossa entisessä, mutta tässä meillä se on. Kumminko päin tää oli? Näin. Nämä oli täällä. Tässä kun laittautuu siihen, mistä se otettiinkin. Ja oliko se tuolla tuo jengujen pilaaja? Oliko se täällä?
Jommasta kummasta noista on. Joo, kyllä sulle tuo. Tuo. Mikäpä siinä se sinne mahtuu ja toinen laitetaan. Takaisin. No niin. Sitten se kymppi tuosta. Joo, täällähän onkin kumia paikallaan tällä toisella puolella. Joo, sehän meni sinne ihan nätisti. Otetaan tuolta takaisin. Noin, jes. Sitten letku on täällä. Tulossa ihan oikeaan suuntaan, mutta sitä pitää vähän houkutella. Hassa. Jotenkin vinossa tää systeemi. Laitanpa pihit ja käännetään vähän tuota vastakiinnitetty kohdalla. Noin.
tämän puolen kannake ei oikein asetu tuohon kiinnikkeeseen hyvin. Katsotaan, saanko meistä vähän se houkuteltua lähemmäs. Ei uskalla se vääntää tuota syyläriä siellä alkaa sitten vuotamaan. Se oli se entinenkin tuolla lailla, että onko tässä vähän sitten joku paikka ottanut hittiä silloin, että tuo yläpäätä, jos pystyisi vielä kääntää vähän sen vasemmalle, niin se asetus. Tämä on tämmöinen peltilipari, joka tätä kiinnitystä tässä hoitaa. Ei käänny, ei enempätä. No, se on yhtä hyvin kiinni kuin se oli aikaisemminkin. Pystytäänköhän me saamaan se tuohon paikalleen nyt, kun se on. Kokonaan tuolla. Tuo yläosa. Kyllähän tämä putken pitäisi jostaa. Tuosta. Oho. Siinähän se on. Sitten täältä vesipumpulta putket kiinni takaisin. Mistähän päin? Tuolta me saatais varmaan parhaiten. Ei. Kyllä se pitää tuonne alaspäin laittaa sen. Joo.
Ja toiselta puolelta käsin tuohon toinen. Nyt on jäähdytysjärjestelmä takaisin kasassa, paitsi tämä letku. Tämä tästä päähän. Se on tuo, eikä tämä. Ai niin.